Vaasan palloseura hyökkää Juho Mäkelä, kotiavaus edessä, millä mielellä? No tosi odottavat fiilikset ja jännittävät fiilikset, että kotiavaus on aina iso tapahtuma ja me halutaan näyttää kotiyleisölle, että me ollaan tänä vuonna loistava joukkue ja me tarvitaan nyt pisteitä, koska me ensimmäinen peli tuolla Kuopiossa ei tuonut niitä plakkaria ja meillä on kova halu näyttää ja ottaa ne ensimmäiset 3 pistettä. Olet Veikkausliigan kaksinkertainen maalikuningas. Monestiko olet osunut Hietalahden stadionille? No, en tarkkaa lukumäärää, en muista, mutta joku ne on tullut ja muistan, että on kerran jopa hattutempu täällä tehnyt. Että hyviä muistojahan tuosta on tuosta stadikalta ja nyt tietysti kotijoukkojen paidassa pääsee tuohon, että on alkanut tuossa harjoituksissa ja tuntumaan kodilta ja kotistadionilta ja mä uskon, että siinä on tosi hyvät fiilikset keskiviikkona pelata sitä. Niin, onko Hietalahti mieluinen kotistadion? No ihan varmasti on, että meillä on ollut hyvä fiilis tuossa nyt harjoituksissa ja odotan tosi paljon, että pääsen keskiviikkona irti tuossa kotistadionilla ja kotiyleisö eteen ja mä uskon, että meillä tulee hyvä tulos pelistä. Vastassa on keskiviikkona IFK Mariehamn ilman Petteri Forseli ja helppo peli tulossa. Ei missään nimessä, että kyllähän siellä kovia jätkiä on vastassa. Mä tiedän, että mä kävin siellä viime vuonna pelaamassa ja tunnen kyllä kaverit tosi hyvin. Että siellä on kovia pelimiehiä Petteri poissalosta huolimatta ja me ei missään nimessä aliarvioida Mariehamnia, että siellä on varallisia kärkiä ja tiivis puolustus. Että mutta mä en usko, että me ei tarvi lähteä mitään pelkäämään Mariehamnia. Meillä on hyvin palaset kohdillaan tuossa ja siinä oli paljon positiivista sarjaavauksessa Kuopiossa. Ja jäi vaan se viimeinen syöttö ja viimeinen silaus jäi puuttumaan ja sitten erikoistilanne ratkaisi. Mutta siinä oli paljon positiivista ja kun me lähdetään toteuttamaan niitä samoja juttuja, mitä me siellä tehtiin, niin me saadaan hyvä tulos. Niin, harjoituskaudella olet heilutellut maaliverkkoja tiuhaan tahtiin, mutta liiga-avauksessa Kuopiossa jäitte nollille. Mikä hyökkäyspelistä jäi uupumaan? No nimenomaan se viimeinen syöttö. Siinä oli huolimattomuutta ja me ei ihan päästy tosiaan niille vaarallisemmille paikoille. Keskitysten laatu ja sitten tietynlaisen se viimeinen ratkaiseva murtava syöttö ei ollut kohdillaan ja tietyllä tavalla ajoitukset oli vähän vielä hakuussa, mutta ja kyllähän se hyökkäjä tietyllä tavalla harmittaa, ettei päässyt paikoille ja ei päässyt tekemään maalia ja se nostaa nyt sitä nälkää ja halua tehdä sitä maalia ja avata se maalitili myös keskiviikkona.